teille kaikille. Rauhaa. Ja hyvää tätä vuotta, joka nyt on alkanut. Ja ensimmäistä päivää nyt saamme tätä vuotta elää. Kiitos Jumalalle tästä armon vuodesta, joka saamme ottaa vastaan. Ja toivotaan sinullekin siellä netin ääressä, jos olet kuulemassa, niin että saat myöskin tervetulleena tämän meidän tämän yhteisen tilaisuuteemme ja pyydämme Jeesuksen siunausta ja Jumalan rauhaa ja armoa myöskin sinulle, joka siellä kuulet evankeliumia ja ilosanomaa Jeesuksesta. Ja kiitos Herra Jeesus, että me saamme sinun nimessäsi olla kokoontuneina ja näet, että me olemme todella hyvin heikkoja ja avuttomia. Ilman sinua emme voi mitään, Herra, tehdä, emmekä voi puhua, jolle sinä annan meille mitään sanottavaa. Mutta Herra, tähän luottaen, Herra, saamme tässä nyt, Herra, olla sinun edessäsi ja pyydä, että anna eläviä sanoja, anna pyhän henkesi, voitelu, Herra, jokaiselle sanalle, Herra, anna voitelu, että voisi puhua sinun tahtosi mukaan, ettei kukaan jäisi osattomaksi, Herra, sinun siunauksestasi ja armostasi, niin kuin sinä, Herra, olet sitä varten maailmaan tullut vapahtajaksi ja pelastajaksi. Ja meidän tehtävämme on täällä, Herra, julistaa sinun sanasi ja armoasi, Herra, ettei kukaan jäisi osattomaksi sinun armostasi. Sinulle kunnia ja kiitos, kirkkauden Jumala, Isä ja Jeesus Kristus. Halleluja. Kiitos, Herra. Kun ajattelemme tätä aikaa, mitä nyt elämme, niin on jollakin tavalla sellainen maailman aika, että ihmisiä pelottaa. Pelottaa se, mitä on tulossa. Me emme tiedä tulevaisuutta, mutta Jumala tietää. Ja niin me saamme häneen luottaa, hänen armoonsa ja hänen rakkauteensa. Että Jumala lähetti poikansa Jeesuksen maailmaan pelastajaksi sitä varten, että jokainen saisi kokea Jumalan armoon Jeesukseen uskomalla. Hänet vastaanottamaan. Tätä me Herra tässä. Toivomme, että saamme, Herra, olla tämän pienen hetken sinun pyhien kasvosi edessä. Ja toivomme, että jokainen avaa sydämensä kuulemaan, Herra, sinun sanasi. Ja anna armoja rukouksen henki, että me odotamme sinua. Ja me odotamme, Herra, sinun sanojasi, Herra, joka meitä ruokkii ja vahvistaa. Ja me tarvitsemme, Herra, tällä matkalla sinun antamaa evästä matkallemme. Ja me emme tiedä, minkälainen vuosi tämä vuosi on. Mutta me uskomme siihen, että sinä olet voimallinen armahtamaan Suomenkin kansaa ja maailman kansoja vielä. Herra, me pyydämme tätä armoa, että annat semmoisen herätyksen ajan tielle meidänkin maahamme. Että ihmiset etsisivät sinua ja saisivat löytää sinut. Uskomalla sinua saada synnit anteeksi. Kiitos, että meillä on vielä tämä evankeliumin vapaus olemassa. Että saamme julistaa, Herra, sinun valtakuntaasi ja sinun tulemustasi, joka on hyvin lähellä. Kiitos, Herra, että siunaat jokaisen, Herra. Ja annat jokaisen kokea, että sinun on meille annettavaa. Sitä elämän leipää, sitä ravintoa, mitä meidän henkemme kaipaa. Mutta tämä maailma ei voi antaa. Vaan saamme, Herra, sinulta pyytää sitä elämän ravintoa, ja sinä olet itse elämän leipä, joka tuli alas taivaasta. Ei niin kuin Mooseksen aikana Jumala antoi leipää, mannaa sataa taivaasta. Ja siinä oli täysin ravinto Israelin kansalaisille. Mutta tämä oli esikuva. Siitä leivästä, että sinä tulit, Jeesus, itse elämän leipään. Sinä tulit itse tuomaan elämän.
Sinä olet luonut, Herra, antaa elämän ja yltäkylläisen elämän. Antaa kaikki, mitä me tarvitaan tässä ajassa. Kiitos, Herra, että pidät hyvää huolta, kun sanasi kehottaa meitä. Itse olet näin sanonut sanassasi, Jeesus, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin kaikki tämä muukin teille sen puheessa annetaan. Ja näin, Herra, sinä olet monelle, minullekin olet sitä armoa suonut, että olen saanut kokea sinun armostasi monia ihmeellisiä johdatuksia ja myös varjeluksia. Olet ollut armollinen ja hyvä Jumala minullekin, jota voin puhua, Herra, sinun lahjanasi sitä, mitä olen kokenut, niin kertoa siitä, Herra, miten sinä tahdot kaikille olla sama. Sinä olet puolueetun, sinä olet kaikille sama rakkaus. Ja niin sinä rakasit maailmaa, niin kuin Raamatussa sanotaan, niin Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi ainut syntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Miksi ihminestä kadotukseen joutuisi, kun puhutaan Jumalan rakkaudesta? Se on valintakysymys. Jumala on antanut mahdollisuuden uskoa Jeesukseen. Koska Jumalan rakkaudesta hän maailmaan tuli Jumalan lähettämänä ja Jumalan lupauksesta. Muistamme siellä ensimmäisen Mooseksen kirjan 3. luvussa kuultaan siitä, miten ihminen lankesi syntiin. Lankesi tottelemattomuuteen, syömään siitä puusta, minkä Jumala ei kieltänyt, hyvän ja pahan tiedon puusta. Ja siinä oli se synnin palkkana kuoleminen. Ja kuitenkin tapahtui tämä ikävä asia, joka meillä on hyvin tuttu asia. Me tiedämme sen, miten sinne tuli se paratiisiin, tuli se käärmeen muodossa, se paholainen, sieluviollinen, saatana. Ja puhui Eevalle, että onko Jumala kieltänyt syövästä kaikista paratiisin puista. Ja hän kertoo sitten sen ja sanoo, miten he saa syödä kaikista muista puista. Kaikkien muiden puiden hedelmiin. Mutta se hyvä ja pantion puu, sitä ei saa syödä, siinä saa koskettaa, joka sanoo. Niin näin Jumala oli tarkoittanut, että ollaan alamaisuudessa suurelle Jumalalle, joka loi meidät ihmiset lähes Jumalolennoksi. Hän loi mieheksi ja loi naiseksi. Ja hän loi meidät itseänsä varten. Ja Jumalan suunnitelma oli, että ihminen olisi kuuliainen ja saisi sen siunauksen, mikä Jumala rakkaudessaan tahtoo antaa. Mutta kun nyt tapahtui tämä tottelemattomuus, niin Jumala tiesi tämän etukäteen, että näin tulee käymään, mutta Jumala salli sen näin kuitenkin tapahtuvaksi. Ja sitten siitä tuli seuraus, sitten tuli tuomio. Jumala huusi siellä Aaramille, missä olet. Ja Aaram oli mennyt lyhyen sinne. Nyt oli piiloutunut Eevan kanssa ja tunsi olevansa alasti. Ja sitten hän siellä sitten kun huuteli häntä, niin hän vastaa, että hän kuuli Jumalan äänen ja pelkäsi ja pakeni. Mutta Jumala tiesi kaiken ja ilmoitti sen. Ja kysyi, että etkö syönyt siitä puusta, jos hän kiesi. Ja sitten tuli jollansa alasti, niin tuo, se oli syy siihen, että he tunsivat olevansa alasti, koska ihmiset olivat syöneet siitä puusta, jonka Jumala oli kieltänyt. Sitten hän kysyi, niin Aaram sanoi, että vaimo, jonka annoit olemaan minun kanssani, niin antoi minulle ja minä söin.
Ja sitten hän taas Jumala kysyi Eevalta sitten, että mitä hän on tehnyt. Niin hän sanoi, että käärme petti hän. Sitten Jumala sanoi käärmeelle. Hän luki siihen hänellekin sen oman tuomionsa. Sitten, niin kuin sai sitten koko ihmiskunta sen kirouksen tästä tottelemattomuudesta. Muutama sana siitä. Sanoi siinä, se oli Mooseksen kirjaan siinä heti alussa. Ensimmäinen Mooseksen kirja on kolmannessa luvussa. Niin mä luen pikkusen aikaisemmin kertaa vielä tästä. Kolmannen luvun alusta. Jeesuksen nimessä, mutta käärme oli kavalin kaikista villieläimistä, jonka Herra Jumala oli tehnyt. Ja sanoi naiselle, onko Jumala todella sanonut, älkää syökö mistään paratiisin puusta. Nainen vastasi käärmeelle, kyllä, me saamme syödä puutarhan puiden hedelmiä. Vain sen puun hedelmästä, joka on keskellä paratiisia, Jumala on sanonut, älkää syökö siitä, älkääkä koskeko siihen, ettette kuolisi. Käärme vastasi naiselle, ette suinkaan kuole. Vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te syötte siitä, teidän silmänne aukeaa, teistä tulee Jumalan kaltaisia, niin että tiedätte hyvän ja pahan. Nainen näki, että puusta oli hyvä syödä, ja että siitä oli nautinto katsella, ja se oli houkutteleva. Koska siitä sai ymmärrystä, niinpä hän otti siitä hedelmän ja söi ja antoi myös miehelle, joka oli hänen kanssaan, ja mieskin söi. Silloin molempien silmät avautuivat ja he huomasivat olevansa alasti. Ja sitoivat yhteen viikunapuun lehtiä ja tekivät itselleen vyöverot. He kuulivat Herran Jumalan äänen hänen käyskennellessään puutarhassa illan viileydessä. Silloin mies ja hänen vaimonsa menivät Herraa Jumalaa piiloon puutarhan puiden sekoon. Mutta Herra Jumala kutsui miestä ja sanoi hänelle, missä olet? Missä sinä olet? Mies vastasi, minä kuulin sinun äänesi puutarhasta ja pelkäsin, sillä minä olen alasti, siksi piilouduin. Herra sanoi, kuka sinulle kertoi, että olet alasti? Oletko syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä? Mies vastasi, vaimo, jonka annoit olemaan kanssani, hän antoi minulle siitä puusta ja minä söin. Silloin Herra Jumala sanoi naiselle, mitä oletkaan tehnyt? Nainen vastasi, käärme petti minut ja minä söin. Herra sanoi, käärme, koska tämän teit, sinä olet kirottu kaikkien karjaeläinten ja villieläinten joukossa vatsallasi. Sinun pitää kulkemaan ja tomua syömän koko elinaikasi. Minä panen vihollisuuden sinun ja naisen välille, ja sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille. Hän on murskaava sinun pääsi, ja sinä haavoitat häntä kantapäähän. Minä pysähdyn nyt tähän. Siinä tuli tämä naisen siemen esiin. Minä panen vihollisuuden sinun siemenesi ja
tämän naisen siemenen välille, niin tänne tuli hänen siemensä välille. Hän on murskaava sinun pääsi ja sinä haavoitat tältä kantapäähän. Tästä tuli sitten kyllä vielä kirousta ihmiskunnalle, mutta minä menen tästä eteenpäin, pääsen nopeammin tästä etenemään, niin nyt tähän asiaan pysähdyn, kun tästä sanotaan se siemen sana. Jumala puhui myöskin Abrahamille, kun hän ilmestyi Abrahamille. Abraham asui siellä Harranissa, niin muistaa sen väärin. Hän oli asui siellä ja Jumala kutsui hänet lähtemään maastansa ja isänsä korista siihen maahan, jonka Jumala hänelle osoittaa. Hän oli kuulijainen ja lähti. Otti omaisuutensa, vaimonsa ja lapsensa ja myös Loot lähti hänen mukaansa ja perheineen ja niin he lähtivät. Ja hän meni rukoille. Ja kun hän ei tiennyt, miten tässä etenee, ihan niin kuin sama asia kuin meillä, me tiedämme, miten mennään eteenpäin, jolle me saa tietää Jumalan tahtoa, muuten me olemme harhailemassa. Niin hänkään Abraham ei halunnut olla harhailija. Hän meni niin kuin Jumala ohjaisi häntä. Hän kävi rukouksiin ja uhrasi alttarilla uhrin ja kääntyi Jumalan puoleen ja huusi Herraa taas. Ja niin Jumala sitten ilmestyi hänelle ja antoi eteenpäin ohjetta, miten hänen piti edetä. Ja siinä oli erilaisia vaiheita, tässä kertoo, ei tämä puheenvuoro riittäisi lainkaan sen järjestänsä kaikkia, mutta tämä nyt kerron, miten hän sitten eteni siellä ja meni sitä kohden, mikä Jumala oli hänelle tarkoittanut, se maa. Ja hän tuli sinne luvattuun maahan. Ja siellä Herra puhui hänelle. Ja myöskin tällaisen koetuksen Jumala antoi hänelle. Että hänen piti lähteä uhraamaan Morjan maa. Uhraamaan oman poikansa. Hän sitten lähti heti seuraavana aamuna aikaisin ja otti palvelijansa mukaansa ja kaikki, mitä siellä sitten matkalla tarvittiin, halot sekä tulet, kaikki pojat. Ja kun he tulivat siihen paikkaan ja tuli se aika uudata siellä, niin kaikki oli valmiina. Ja sitten viimeisenä oli poika siinä sitten kysyi, että mistä saadaan uuni, sitä polttouhria varten. Niin Abraham vastasi pojalle, että Jumala katsoo itseään tämän uuni kaditsa. Ja niin, sitten tilanne oli tällainen, että Abraham sitoi poikansa siihen sitten halkojen päälle ja sitten aikoi uhrata ja tarttui veitsiin. Hän uskoi Jumalaa, hän uskoi ja oli kuulijainen, hänellä oli Jumalan pelko sydämessä. Hän ei uskaltanut olla tottelematon Jumalaa. Hän uskoi, vaikka hän ei saanut lupauksen tästä pojasta, Iisakista. Oli saanut lupauksen, että hän tulee saamaan pojan ja jo vanha iältänsä, 99 vuoden vanha, kun hän sai vasta tietää sen, että hän saa pojan Iisakin. Ja hänen pitää sitten tämä poika uhrata nyt Jumalalle.
Hän uskoi siihen, että Jumala voi hänet vaikka kuolleistakin herättää. Tai asia, että hän on kuulijainen Jumalalle. Ja sitten kun oli tämä tilanne, tuli siihen vaiheeseen, että hän, mä luen sen nyt, mä kerron omasta muistista, niin siellä tuli varmaan virheitä helposti, mutta mä luen täältä. Ensimmäisen Mooseksen kirja kahdeskymmenes toinen. Ja siitä 15 eteenpäin Jeesuksen nimestä jälleen. Herran enkeli huusi uudelleen taivaasta Abrahamille. Näin sanoo Herra, koska sinä teit tämän, etkä säästänyt ainoa poikaasi, minä vannon itseni kautta, että minä totisesti siunaan sinua ja teen sinun jälkeläisesi luvun niin kuin taivaan tähdet ja meren rannan hiekan jyväset. Ja sinun jälkeläisesi tai vaeltavat vihollisina, sinun jälkeläisesi valtaavat vihollistensa portit. Sinun siemenessäsi tulevat siunatuksi kaikki sukukunnat maan päällä, koska sinä kuuntelit minun ääntäni. Pysähdyn tähän. Tässä tuli jälleen tämä siemen. Jumala antoi tämän saman, kun siellä Jumala oli suunnitellut, että tämä vaimon siemen, naisen siemen, niin tulee polkemaan rikki sen käärmeen pään, sen viettelijä. Ja se tulee pistämään häntä kantapäähän. Jäi se vielä sanomatta siinä, että mitenkä enkeli huusi silloin taivaasta, kun hän oli tarttunut tähän veitseen. Oli se aikomassa uudelta. Mä luen senkin vielä. Mutta Herran enkeli huusi hänelle taivaasta. Abraham. Hän vastasi, tässä olen. Enkeli sanoi, älä koske poikaa. Äläkä tee hänelle mitään, sillä nyt minä tiedän, että sinä pelkäät Jumalaa, koska et kieltänyt minulta ainoa poikaasi. Kun Abraham kohotti katseensa, hän näki takanaansa pässin, joka oli takertunut sarvistaan pensaikkoon. Hän meni, otti pässin ja uhrasi sen polttouhriksi poikansa sijasta. Abraham pani sen paikan nimeksi Herra näkee. Siksi vielä tänäkin päivänä sanotaan vuodella, jolla Herra ilmestyi. Ja Herra enkeli huusi uudelleen taivaasta Abrahamille. Näin sanoo Herra, koska sinä teit tämän, etkä säästänyt ainoa poikaasi, minä vannun itseni kautta, että minä totisesti siunaan sinua ja teen sinun jälkeläsi luvun niin kuin taivaan tähdet ja meren rannan hiekkajyvät. Ja sinun jälkeläisesi valtavat ihoiset portit. Sinun siemenessäsi tulevat siunatuksi kaikki kansakunnat maan päällä, koska sinä
kuuntelit minun ääntäni. Mä luin tämän toiseen kertaan. Mä olin äsken niin, että mä huomannut mennä järjestyksessä. No niin, tämä nyt tärkeä siemen asia. Jumala antoi lupauksen lähettää siemen, että syntyy tämän naisen kautta. Ja muistamme sen Raamatusta, kun tämä siellä se oli Jesaja 7. Se oli Jesaja 7. luvussa. Katsotaan sen vielä. Herra puhuu jälleen, no tässä sanotaan, menee vähän pidemmälle tässä eteenpäin nyt. Herra Jumala, siihen Jesaja lausui, kuulkaa Daavidin suku. Eikö teille riitä, että te väsytätte ihmiset, kun vielä minun Jumalanikin väsytätte itselle? Sen vuoksi Herra itse sanoo, itse antaa merkin. Katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan ja hänen ja antaa hänelle nimen Immanuel. Tämä Immanuel on käännettynä Jumala meidän kanssa. Tämä on tuttu asia, joka on Raamattua lukenut. Mutta sitten luen vielä täältä 9. luvusta 5. ja 6. jakeen. Sillä lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu. Hänen harteillaan on herruus, ja hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen isä, rauhan ruhtinas. Herruus on oleva suuri ja rauha loputon Daavidin valtaistuimella ja hänen valtakunnallaan. Se vahvistetaan ja luitetaan oikeudella ja vanhurskaudella nyt ja ikuisesti. Herran Sebaotin kiivaus on sen tekemä. Tässä sanottiin se, että neitty tulee raskaaksi ja synnyttää pojan. Hän on antava nimi Immanuel. Jumala meidän kanssa. Tämä tapahtui sitten silloin, kun tapahtui se, kun tullaan siihen kohtaan, kun täällä voin senkin tämäkin lukia sen Raamatusta, joka täällä on vähän, mä näen vähän pikkusen huonosti, en tiedä miten mun silmissäni nyt on. Se nyt näyttää niin hämärällä tämä teksti. Enkeli ilmestyi siellä Marialle. Se on Luukas 1. Ja sanoi, älä pelkää. Tämä 30. ensimmäinen 30. jäi siitä eteenpäin. Älä pelkää, Maria, sillä sinä olet saanut armon Jumalan edestä. Katso, sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan ja sinun on annettava hänelle nimeksi Jeesus. Hän on oleva suuri ja häntä kutsutaan korkeimman pojaksi. Ja Herra Jumala antaa
hänelle Daavidin, hänen isänsä valtaistuimen. Ja hän hallitsee kuninkaana Jaakobin sukua ikuisesti, eikä hänen valtakunnallaan ole loppua. Mutta Maria sanoi enkelille, kuinka tämä voi tapahtua, kun minä en miehestä tiedä. Enkeli vastasi hänelle, Pyhä Henki tulee päällesi ja korkeimman voima varjoaa sinut, siksi myös sitä pyhää, joka syntyy, kutsutaan Jumalan pojaksi. Sitten mä jatkan, eli tähän sopii tämä Matteus 1. Ja ensimmäisestä luvusta ja 19 jakeesta siitä eteenpäin. Koska Joosef, hänen miehensä, ja mä alan vähän aikaisemmin, täältä 18 jakeesta. Jeesuksen Kristuksen syntyminen tapahtui näin. Kun hänen äitinsä Maria oli kihlattu Joosefille, kävi ennen heidän yhteen menoaan ilmi, että Maria oli raskaana Pyhästä Hengestä. Koska Joosef, hänen miehensä, oli hurskas, eikä tahtonut saattaa Mariaa häpeään, hän aikoi kaikessa hiljaisuudessa hylätä hänet. Mutta kun Joosef tätä ajatteli, hänelle ilmestyi unessa Herran enkeli, joka sanoi, Joosef, Daavidin poika, älä pelkää ottaa Mariaa vaimoksesi, sillä se, mikä hänestä on siinyt, on Pyhästä Hengestä. Hän synnyttää pojan, ja sinun on annettava hänelle nimeksi Jeesus, sillä hän pelastaa kansansa heidän synneistä. Tämä kaikki on tapahtunut, jotta kävisi toteen sana, jonka Herra on puhunut profeetan kautta. Katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan, ja hänelle annetaan nimeksi Immanuel. Se merkitsee Jumala meidän kanssamme. Unesta herättyään Joosef teki niin kuin Herran enkeli oli käskenyt ja otti Marian vaimokseen. Hän ei kuitenkaan yhtynyt hänen vaimoonsa ennen kuin tämä oli synnyttänyt pojan. Joosef antoi pojalle nimeksi Jeesus. Hän oli pelastava kansansa. Ja kun Jumalan suunnitelma oli, että se pitää Israelissa tämä tapahtua ja tulla siihen ja toteutuun se, että se tulee tähän sukuun, Abrahamin sukuun syntymään tämä siellä. Ja se Abrahamin sukuun kuului Daavid. Ja sitten hänestä tuli sitten, niin kuin sanotaan, Daavidin pojaksi. Semmoinen sanonta on Raamatussa. Hänen suvussansa niin esi-isiä oli taaksepäin paljon, niin siellä oli Daavid hänen nimensä siellä, joka oli hänen esi-isä. Ja tämä Jumalan lupaus tuli nimenomaan tähän sukuun, ja se piti tulla vielä tähän Abrahamille syntyi Iisakki, niin Iisakille syntyi Jaakob ja Esau. Se meni sitten siihen Jaakobin sukuun. Ja Jaakobille syntyi ne 12 kantaisää, ja sitten se oli se Ruben, Simeon, Leevi, Juuda. Se oli Juuda, kuinka monessa sitten oli. Nyt se neljäs, niin pojista. Niin Juudan sukuun. Ja näin se piti tapahtua, ja tämä syntyi Juudan sukuun. Tuli Jeesus Kristus lunastajaksi ja pelastajaksi.
ja että hän antoi itsensä meidän puolestamme uhriksi. Tämä oli esikuva, tämä Abrahamin uhraaminen, että tämä oli hänelle ainoa poika, mikä oli syntynyt tämän hänen vaimonsa kautta yhteen. Ja näin tuo Jumalan lupaus sai toteutua vasta 99-vuotiaana. Abraham sai tietää, että hänelle pitää antaa nimen Iisakki tälle pojalle. Hän on sen lupauksen poika. Ja tähän sukuun sitten syntyy Jeesus. Me näemme tämän Jumalan suunnitelman, miten se on niin tarkalleen pantu historiaan ja on kaikki tallella. Kun nykyään monet epäilevät, että ei Raamattu ole Jumalan sanoa. Epäilevät sitä. Sanovat näin, koska he eivät lue Raamattua ja he eivät halua uskoa siihen. Se on ihan, että mihin ihminen haluaa uskoa. Ihmiset uskoo kyllä valheisiin, mutta ei usko tähän, mikä on kirjoitettu meille Raamatussa. Ja se on oikeaa tiedettä, sitä mikä on tapahtunutta. Ja siellä on lähemmät tullut nämä profetiat, jotka on ennustanut. Ja ne kaikki on tullut käymään toteen. Niin me voimme luottaa täysin Jumalan sanoa, se on totta. Kaikki muutkin, mitä on vielä tapahtumatta, mikä on kirjoitettu Raamattuun, on profetio, niin se tulee toteutumaan. Ja nyt tämä tuli toteutumaan Jeesuksen maailmaan syntyminen. Hän tuli syntymään meitä varten. Ja niin kuin sanottiin siellä, että niin Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi ainut syntyisen poikansa. Ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Hän tuli lunastajaksi. Hän tuli itse maksamaan meistä kalliin hinnan ostamalla ihmisen takaisin Jumalan yhteyteen, mitä paratiisissa menetettiin. Synnin palkka oli se kuolemalla kuoleminen ja se oli se kadotustuomio, joka odotti se synnin seurausta. Se synnin seurauksena. Mutta Jeesus otti itse kärsittäväksi sen tuomion, mikä meille olisi kuulunut. Hän kärsi ristillä meidän syntiemme rangaistuksen. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Ja ne haavojen kautta olisimme parannettuja. Tämä on niin kuin Jesaja 53 siellä tarkkaan. Tämä on tärkeää lukia Raamattua, mutta me luetaan sillä tavalla, että se edetään siinä ja mennään siihen, mitä Jumala on ennustanut ja puhunut ja sitten, että se myöskin on toteutunut. Että ei lueta niin kuin tämä juutalaiset nykyään lukee ja on yleensäkin vaan lukenut Tooraa, mutta ei halua lukea sitä, mitä on tapahtunut. Ei halua uutta testamenttia lukea. Se on heidän niin kuin hämäränä se asia ja piilossa ja peitossa. Ja heillä on se peitevaate silmille. Ne eivät tiedä todellisuudesta monetkaan sitä, että se on se Messias, mikä Jumala on luvannut, se olikin Jeesus. Kun lukisivat sieltä uutta testamenttia, niin se selviäisi. Ja siellä on yhteys vanhaan testamenttiin. Ja näin me saamme kiittää Jumalaa siitä, että hän antoi Jeesus toteutua tämän suunnitelman, mikä hän on luonut vanhassa testamentissa jo ja siellä jo paratiisissa. Että hän tulee tuhoamaan sen, eli murskaamaan sen käärmeen päälle. Ja nyt kun hän kärsi ristillä, niin siinä hän polki rikki sen käärmeen päälle. Ja se pisti häntä, eli haavoitti häntä. Ja niin tuli se kuolema. Ja hän otti sen vastaan, sen kuoleman, sen kärsimyksen, meidän syntiemme rangaistuksen itse kärsittäväksi. Ja nyt meillä on mahdollisuus jokaisella, koska tämä lupaus on kaikille annettu, kaikille kansoille tämä tuli, niin kuin se lupaus, eli Abrahamille luvattu. Kaikki kansat tulevat siunatuksi.
hänen nimessään, siinä siemenessä. Ja nyt on meillä ilon aihe siitä, että Jeesus on voittanut maailman. Hän voitti sielunvihollisen, sen vihollisen viettelijän ja sen, joka ihmisen on syntiin langettanut. Ja näin nyt hänen uskomalla saadaan kokea syyllisyydestä vapaus ja synnistä vapaus. Ja saadaan synnit anteeksi. Jeesuksen veri puhdistaa jokaisen, joka katuu syntinsä ja tunnustaa ja hylkee. Mutta jos ihminen salaa syntinsä, se ei menesty, niin kuin siellä sanotaan Raamatussa. Joka syntinsä tunnustaa ja hylkää, se saa armon. Mutta joka salaa syntinsä, se ei tule menesty. Ja Jumala armahtaa nöyryväistä, kun nöyrytään uskomaan Jumalaan, hänen sanansa. Jumalan poikaan, joka antaa syntejä anteeksi. Hän antaa myös iankaikkisen elämän Jumalan valtakunnassa. Se on, Jeesuksella on tämä mahdollisuus, koska hän tuli itse sieltä taivaasta ja hän meni takaisin sinne isän luo. Ja me saamme periä sen, Raamatussa puhutaan, että perinnöstä, Kristuksen perillisinä, saamme omistaa Kristuksen kanssa sen Jumalan valtakunnan, taivasten valtakunnan. Ja nyt tämä on lähellä. Nyt Jeesuksen tulo on lähellä. Ja pitää valmistautua tämän Jeesuksen tulemukseen niin, että me hylkäämme tämän maailman tarjoukset, sielun vihollisen houkutukset ja kuunnellaan vain Jumalan ääntä tai Jumalan sanaa. Siinä on tärkeää, että meillä uskon olisi aitoa ja todellista, olisimme rehellisiä ja nöyriä Jumalan edessä. Että ei oltaisi vääriä ja kierroja, niin kuin tämä maailma. Ja tietensä ovat ei ole tietävinään, että taivaus ja maa, tämä on luotu Jumalan sanasta veden kautta. Niin kuin Pietari kirjoittaa. On tämä tällainen valhetieto. Se on tullut tässä ajassa nyt esiin. Ihan järkeillään evoluutio, että näin olisi maailma syntynyt. Se on valhetta, valhetieto. Ja meidän pitäisi nyt olla tässä ja olla Jeesuksen palvelijoita, Jeesuksen todistajia ja valo tälle pimiässä oleville, kun olemme itse tulleet kokemaan Jumalan armon ja sen valon, mikä on Jeesus Kristus, elämän valkeus. Ja näin tämähän on kutsu sisälle Jumalan valtakuntaan. Joka olet vielä ole Jeesuksen omaksi tullut, etkä se antautunut, mutta vielä kiinni vääryyden siteissä, synnin siteissä. Ja menet oman tahtosi teille kohti kadotusta. Ja sitten se palkka on se mitä Raamatussa sanotaan, se on se helvetti, mikä Jeesus sitten sanoi. Ja varoitti siitä. Ja se on vaivan paikka, se on tulijärvi. Ja nyt Jeesus haluaa armahtaa sellaisen, joka nyt on väärällä tiellä. Kulkee oman tahdon teitä kohti sitä kadotustuomioon. Ja sitä ei kukaan muu voi tuomita ketään, vaan Jeesus Kristus. Hän on ainoa, joka voitti maailman. Ja hän, Isä Jumala, hänet herätti ja asetti hänet kaikkien elävien ja kuolleiden tuomareksi. Ja Raamatussa kehotetaankin tekemään parannus, ottamaan vastaan evankeliumi, meidän pelastukseksi evankeliumi. Että tietämättömyyden aikoja Jumala on sietänyt, mutta hän on määrännyt päivänä, hän on tuomitseva ihmiset meidän syntiensä mukaan. Niin hän, Jeesus, on se ainoa, joka voi tuomita. Ja nyt Herra Jeesus kutsuu sinua, joka olet eksyksissä, kuljet omia teitäsi. Paatumuksenkin tilassa, mutta nöyty Jumalan edessä, että hän saisi armahtaa. Hän saisi puhdistaa sinut syyllisyydestä ja synnistä. Ja niin hänen Jeesukseen uskomalla saisi omistaa tämä Jumalan lupaus, se iankaikkinen elämä taivasten valtakunnassa. Ja niillä ei ole kadotustuomio, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Hänet ottanut vastaan Herrakseen ja vapahtajakseen. Niin saa omistaa ikuisen elämän Jumalan kanssa ja taivaassa. Ja nyt Jeesus tulee pian toisen kerran tänne. Ei enää synny seinän lapsena, vaan
on profetiassa ennustettu Jeesuksen ja Jeesuksen omat sanat ja apostolien ja vanhan testamentin puolelta on jo ennustettu hänen takaisin tulemuksen. Hän tulee taivaan pilvissä, niin kuin Danielikin sai nähdä tämän näyssä, unessa. Ja näin, hän tulee tuomarina ja kuninkaana. Mutta hän on armahtaja, joka tää maan päällä, hän voi antaa syntejä anteeksi, kuin Jeesus sanoi. Hän voi armahtaa ja puhdistaa kaikista vääryydestä ja synnistä, mitä ihminen on tehnyt. Mitä lain mukaan laki tuomitsisi, Mooseksen laki. Ja se oli annettiin Mooseksen laki sitä varten, että ihmiset eläisi oikeastaan Jumalan tahdon mukaista elämää. Mutta ihminen ei kyenne sitä pitää, sitä Mooseksen lakia, eikä meistä kukaan. Kaikki me olemme syntiä tehneet. Kaikki ovat Jumalan kirkkautta vaihtaa. Mutta hänen armonsa Jeesuksessa, se tuli siis armo ja totuus, ja Jeesus tuli täyttämään sen lain. Ei tarkoita sitä, että me emme enää välitä laista. Laki tuomitsee, ja nyt Jeesus on se, joka armahtaa. Laki ajaa meidät Jeesuksen yhteyteen, tekemään parannuksen synneistä, niin meitä ei Mooseksen lain mukaankaan sitten tuomita, koska on tullut elämän hengen laki voimaan. Olemme Jeesuksen ottaneet vastaan, niin hän armahtaa nöytyvästä ja silloin synnit hän pesee pois pyhällä vedellä. Ei tarvitse kantaa sitä syyllisyyttä, sitä raskasta omaa tuntoa, ennen kuin Kaini siellä paratiisissa. Hän koki siellä, sen, silloin, tai se ei paratiisissa, mutta sen jälkeen, niin Kaini koki tämän syyllisyyden, se on suurempi kuin kantaa jaksa. Hän oli valtava tuska ja ahdistus siitä synnistä, syyllisyydestä. Mutta Jeesus tuli toteuttamaan Jumalan suunnitelman, että hän tulee tekemään tyhjäksi perkeleen devot, ja niin hän toteutti sen. Ja nyt hän on synnin voittaja, vihollisen perkeleen voittaja, ja nyt hän on myöskin iankaikkisen elämän antaja niin, että löytyvät parannukseen, saa syntinsä anteeksi uskomalla häneen. Ja Jumalan sanassa on sitten näitä ohjeita Uudessa testamentissa, kun luetaan sieltä, niin ei eksytä. Niin Jumalan tahto on, että me kaikki pelastuttaisiin. Mutta kiitos Jumalalle, että Jeesuksen tulo on nyt lähellä. Ja nyt me saamme valmistautua, puhdistautua kaikesta synnistä, syyllisyydestä. Jeesuksen veri pesi jokaisen katuvan ja syntisät katuneen tunnustaa ja hylkää, niin saa armon. Ei tarvitse jäädä tuomion alle, kun Jeesus tuli tekemään vihollisen teot turhiksi. Uskomalla häneen pelastumme ja pääsemme kirkkauden maahan. Odotetaan sitä. Ei tiedä milloin ne tapahtuu, mutta mennään eteenpäin. Päivä kerrallaan hän lupaa meitä johdattavan. Toivon Jumalan siunausta teille kaikille.